kulun täpäjä, kulun flossaaja, aikojen paras Fortnite. Me aina pelaillaan tätä peliä, me aina vaan pelaillaan. Mut silloin kun mä mutsin kanssa mainailin ja tanssin. It is coffee, niin silloin mä päähän sain tyhmän idean. Mä lennetin mun granaatin pään tomaatotempelin. Tomaatotempeli. Fortniteissa me aina tissataan toisiamme tei. Merihänässä mä T-formin vedin. Mut sitten kun mä näin Timan. Sitten kun mä näin Assa Redin, niin silloin minäkin tajusin, mitä tapahtuu. Kaverini otti sen, niin otti sen parhaan ystävän. Naiva Morris, the riding home, weary your rain. Ja ampui minut koljaaks, mut sitten en mä tiedä, mitkä tapahtui. Mä synnyin uudestaan sukiukin kädessä. Mä join tän sukiukin. Tydydyn, tydydyn, tydydyn. Tomaatotempel. Mitä juuri tapahtui, kun tomaatotempel häipyikin? Tomaatokampuun. Harmaan pistoolin mä löysin arkusta ja ammuin siinä päähän. Luulin, että joku kuulee nyt, mut ei, kun hän karkasi. Kaikki karkasi. Mut sitten kun mä näin tomaatotemppelin hiekassa, sitten mä tajusin juuri mitä sanoin. Tomaatotemppeli! Tomaatotemppeli! Silloin kun mä rakastuin, mä huusin sulle sydämeen, että mä haluan tomaatotemppeliin! Mut sitten mun itse saanutkin lahjaksi vain kultaisen pistoolin. Nice! Fortnite, are you ready? Kultainen pistooli. Mä otin sen laukaa pois, koska sä olit niin tulkea. Kultainen pistooli. Kultaisen tarpeen mä löysin. Sain sieltä vain yhden sukkijungin. Kultarkut. Mitä mä tein, jos mä saan nyt timanttikuution? No sitä ei oo tässä pelissä, mutta jos mä saan voiten radan. Ja pääsen ekaksi suolassa! Mä juulistan täpillä! Tääpäs on kuuli ea. Fortnite on mun erinen mielipide. Fortniteistä on 3/5. Mut sitten kun me mainaillaan, niin silloin sikari lentää Fortnitein naamaan.